Aiottu tulossa vai? Joo. No ei mitään. Näemme tunnin päästä. Jes. Moi moi. Suku on tulossa käymään. Eli tähän tänään vähän parempaa ruokaa poron sisäpaistista. Mulla on tässä vasan sisäpaisti. Ja tästä me lähdetään tekemään sille, että me suolataan paisti molemmin puoli. Reilusti suolaa. Sen jälkeen laitetaan vähän mustapippuria. Ja sama toisinpäin. Ihan reilusti suolaa. Sitten otetaan vähän rosmariinia. Hierotaan pintaa. Ja sen jälkeen aletaan ottaa pannulla väriä. Tärkeintä, että pannu on kuuma, eli laitetaan voita pannulle. Mä maustoin nyt ton paisti etukäteen. Tässä meillä on 2 erilaista koulukuntaa. Toiset maustaa ennen ja toiset jälkikäteen, mutta me maustettiin se etukäteen. Annetaan voi sulaa. Ja tämän jälkeen laitetaan ruskistan paisti. Otetaan kunnolla väri siihen ja varmistetaan, että paistissa on kunnolla väri. Voidaan kääntää puoli. Ihan kunnolla laitetaan toisella puolella myös väri. Ja tämän jälkeen siirretään paisti uunikestävän luokkaan. Sen jälkeen voi laittaa paistolämpömittarin. Eli me halutaan tästä 52 astetta, eli silloin paisti on ihan rosee. Ja uuni on valmis 120 astetta, laitan paisti uuni. Eli nyt on paisti on vetäytynyt 15 minuuttia. Lähdetään aukoon varovasti tää paketti. Paistia kun leikataan, niin on hyvä muistaa aina, että leikataan aina poikkisyyn paisti. Katsotaan kypsyys. Tää on aivan täydellinen paisti.